Moikka! Täällä sitä ollaan taas Treenisafka-keittiössä ja mulla on vieraana tänään ihana Suomen ensimmäinen fitnessmalli, Janni Hussi, tervetuloa. Kiitos. Mulla on jotenkin tosi kova luotto tähän tämänpäiväiseen settiin, nimittäin mä oon vähän katsellut sun Instagramissa, että sä oot vissiin teidän perheessä se niinku ruokavastaava. Pitää paikkaansa. Ja mä luulen siis, että sä oikeestikin ehkä osaat kokata. No, kyllä mä jotain saan aina aikaiseksi, että ainakin se munakkaa sitten, jos ei mitään muuta keksi. Syön se, jos näin ei mene alas, niin vedetään sitten munakkaa, että sen minäkin osaan vääntää. Mutta mitäs meidän pitäisi tänään siis tehdä? Me tehdään tänään täytettyjä paprikoita. Kuulostaa hyvälle. Kyllä. Aletaan tekee. Yes. Jes, koska sä oot nyt tämmönen niinku ihan ammattilaiskokki ainakin kotioloissa, niin mä annan ihan sun niinku näyttää, miten tää homma tehdään, niin kerropa ensiksi, että mistä me niinku aletaan liikkeelle. Joo, ihan eka hienonnetaan sipuli ja valkosipuli. Sen jälkeen heitetään ne tohon pannulle. Odotetaan, että pannu on kuumana ja sitten pikkusen öljyä siihen päälle ja kuulotetaan nämä sipulit kummatkin ja sen jälkeen jauhelihat siihen sekaan. Okei. Ruskistetaan ne. Ja sitten jätetään ne tohon pannulle hetkeksi ja siirrytään näihin meidän muihin aineksiin. Eli aletaan pilkkomaan. Siitähän tässä on hyvin pitkälti Otetaanko kyse. Tää ensimmäisenä? Otetaan tää, koska siis muotoilu on tässä yksi mun favoriteista, niin lähdetään pilkkomaan. Saat antaa mennä siinä ihan vaan, kuule näytät, miten oikeaoppisesti tehdään. Miten siellä Jenkeissä, kun sä asustelet, tai nykyään itse asiassa Kanadan puolella? Näin on näppylät. Kyllä meille suomalaisille ne on ihan sitä samaa. Pohjois-Amerikkaa. Pohjois-Amerikkaa, kyllä. Niin teetkö sä siellä siis oikeasti paljon ruokaa? Joo, siis totta kai, että kun 2 urheilijaa kuitenkin perheessä, niin sitä ruokaakin menee. Että mullahan kävi tässä semmonen juttu, että mä kävin nyt muuttoreissulla tuolla Kanadassa. Mä olin ehtinyt ehkä about sen 10 päivää olemaan ja me haetaan sitten kanat semmosesta pikkudelistä, missä tulee sitten suoraan tuottajilta lihat sinne. Okei. Ja sit mä menin siinä tyylin 10 päivän sisällä 3. kertaa ostamaan sen 12 kanafilettä, niin tää myyjä tuli sieltä, että ihanaa, että ootteko te just muuttanut tänne? Mä olin siellä, että joo, että niinku ihan nyt vasta ollaan tultu. Ja sit hän kysyi, että kuinka iso perhe teillä on? Mä olin siellä, että meitä on 2 ihmistä. Sitten hän oli että niin kuin naureskeli siinä ja oli siellä, että ei kun oikeesti. Mä olin että meitä on 2 ihmistä. Sitten hän oli että Kumpi teistä syö sitten enemmän, sinä vai Lauri? No kyllä vielä toistaiseksi Lauri, mutta kyllä mäkin aika kova syöppö on, että kyllä sitä kanaa kuluu. Miten se nyt, kun sä oot täällä Suomessa visitillä, niin miten se Siippa pärjäilee siellä Pohjois-Amerikassa nyt? No kun siis mullahan on tämmönen tarve pitää huolta toisesta, niin mä itse asiassa tein pakkaseen hänelle ruokaa sinne, että hän voi ottaa sulamaan sitten. Tekeekö kaikki lätkävaimot tolle? Mä en tiedä, miten muut toimii, mutta mulla on semmonen, oli kyseessä sitten koira tai Lauri, niin pitää huolta. Ihanaa, pitäisikö meidän asua yhdessä sillä aikaa, kun sä oot täällä, niin mä voisin kanssa ottaa tommosen huolenpitäjän. Sopii, mä muutan mielelläni sun kanssa. Ihanaa, no niin, hyvä. Tämähän meni, sitten tarvii itse enää kokkailla. Noniin. Hei, hienosti pilkoit nää, ihan kuin ennenkin tehnyt. Tää oli vaativa homma, mutta mä just pystyin siihen. Haluatko näitä? Pistetään sitten tomatoes. Entinen pesäpalloilija. Pesäpalloilijan tytär. Joo, mä ihan vaan tuurilla vedin ton niin koko show muutenkin tässä. Kyllä. Mä otan aina nää pois, nää ei oo kivoja siellä seassa. Totta. Miten sä oot 2010 vuodesta asti, eli aika pitkään jo ollut tunnettuna fitnessmallina. Niin miten toi sun ruokailu, onko se tosi tarkka mitä sä syöt? En oikeastaan enää. Totta kai silloin kun kilpaili itse, niin siitähän niin sit mentiin ruokavalion mukaan ja kaikki punnattiin ja näin, mutta nyt kun mä en enää kilpaile, tai siis never say never, mutta en ainakaan tällä hetkellä, niin syön oikeastaan ihan silleen, mitä nyt sattuu olemaan kaapissa, että kyllä mä niin panostan edelleenkin raaka-aineisiin, että mä haluan, että ne raaka-aineet on laadukkaita ja tykkään tehdäkin sit niistä ruokaa, mutta en mitenkään pilkkua viilatenen ja enkä ole mitenkään, että en voi syödä gluteenia tai maitotuotteita, että syön mitä nyt sattuu kaapista löytymään. Kyllä. Sen verran muuten, että tylsä veitsi on riski keittiössä ja tästä vähän palautetta nyt, että tämä on vähän tylsän puoleinen, mutta ensimmäinen, joka antaa tämän negatiivista palautetta täällä mun keittiössä. Mutta
potkitaan ulos täältä. Et jos on joku semmoinen keittiövalmistaja, niin tänne voi lähettää pari veistä tulemaan, että mun keittiössä tarvittaisiin. Tai ihan vaikka terottimen. Sekin käy. En kyllä osaa käyttää sitä, että mieluummin ne ihan tuliterät veitset. Hei, nääkin on hienosti mennyt. Kyllä. Kato, mä siirrän vähän näitä kato sivuun. Mm. Näin, niin mahtuu enemmän näitä sörsseleitä. Otetaanko paprikoita sitten seuraavaksi esimerkiksi? Kyllä. Sitten pistetään paprikat valmiiksi. Tässä ihan itsekin kehittyy näissä keittiötaidoissa. Kyllä. Tämä on niinku mua oikeasti jännittää, koska nämä on siis täytettyjä paprikoita, mitä me tehdään, niin näytähän miten se niinku... Kyllä. Mä yleensä otan tästä vaan tän hatun aina pois. Tällä viisiin. Ja sitten... Ihan käsipelillä. Käsipelillä. Mun mielestä se on kaikista parhaiten. Annahan minä kokeilen kanssa. Annahan mä kuule mennä siitä. Hyvä. Oho. Tässä on vähän paksumpi hattu. Sieltä kiinni ja... Noin. Tämä ei muuten ollut vaikeeta. Ei, mä uskon, että tähän pystyy moni muukin. Jopa minä. No niin, löytyy jauhelihat, takomausteet, sipulit ja valkosipulit täältä. Hyvä tuoksukin lähtee vielä. Kyllä. Eli tähän asti kaikki hyvin. Kyllä. Sitten saat itse nyt niin kuin näyttää, että mitä tässä niin kuin tapahtuu. Kuule, lähdetään ihan tästä lusikoimaan tänne sitten näet. Tokihan jos meillä olisi nyt semmonen liikkuva leikkulauta, niin nämä vois kaikki sitten vaan kipata tänne. Et mä tykkään yleensä niin kuin sekoittaa nämä jo tässä vaiheessa, niin ne tulee sitten suht tasaisesti tonne paprikoihin mukaan. Yes. Sitten näitä ilmeisestikin aletaan. Tää on ilosta tää paprikoiden teko. Suosittelen myös muille. Tää on niinku tästä tulee hyvälle fiilikselle ja kyllä. Alkaa hymyilyttämään paljon. Kyllä. Hei, minkä sellaisia tyttöjä siellä fitnessmallikilpailussa on nyt tarjolla? Kuule, aivan 2015 ihania. Vuonna. Aivan ihania, että siis se mikä tässä on, niin musta tuntuu, että tämän kisan taso vaan niinku oikeasti kovenee joka ikinen vuosi. Niistä meidän vuosista. Meidän vuosista kyllä, eteenpäin on tultu. Että hakijoitahan siis tulee joka vuosi lisää, että yli 250 hakijaa on taas ollut. Se on aika paljon. Se on tosi paljon. Miss Suomikin se on ihan varmaan saman verran. No suunnilleen, että kyllä tää nyt on ihan selkeästi vähän tämmönen niinku nykyajan missi tai tämmönen sporttimissi sitten ehkä kyseessä, niin ihan mielettömiä tyttöjä. Siis niin kauniita sisältä ja ulkoa, että saa kyllä olla kiitollinen, että tollaisten tyyppien kanssa pääsee tekemään töitä. Ja ilmeisesti tässä kisassa on just se, että ei haeta pelkästään niitä vatsalihaksia ja erottuvia suonia sieltä, vaan jotain muutakin ilmeisesti arvostat muutenkin elämässäni. Joo, eli päästä pitää löytyä muutakin kuin hiukset, että kyllä niin kuin arvot pitää olla kohdillaan. Että jos sä toimit roolimallina muille, niin mun mielestä silloin sulla vaan pitää olla tietyt ominaisuudet sen ulkokuorenkin lisäksi, että voit oikeasti ja vilpittömästi olla tai toimia roolimallina sitten vaikka nuoremmille naisille. Kyllä. Mitäs muuta kaikkea sun elämään kuuluu? Mitä sä puuhailet? No mulla on nyt yksi semmonen projekti tässä, kun mä tykkään noista pikkuhauveloista niin paljon, niin tämmönen Rescue-yhdistys Kulkurit ry:n kanssa tämmönen koirakalenteri. Eli ollaan tehty ensi vuodelle ihan supermakee seinäkalenteri. Ja sehän on tullut nyt just itse asiassa myyntiinkin. Ja siellä on julkikset sitten poseeraa näiden Suomen pelastettujen ja adoptoitujen koirien kanssa. Niin ihanaa. Semmonen on sitten ollut tässä nyt viritteillä. Täytyy kyllä sanoa, että arvostan suuresti sitä, että miten sinä esimerkiksi tätä julkisuutta hoidat, että siellä voi tehdä muutakin kuin vain esitellä sitä omaa naamaansa, vaan voi tehdä oikeasti hyviä asioita, niin muut julkikset niin voi ottaa mallia sitten tästä hussista. No kiitos. Teen vaan itselleni tärkeitä asioita. Kyllä. Feta. Feta on tärkeä asia näissä paprikoissa. Se on hyvin tärkeä asia, kuuluu osana elämääni. Eli tätä voi oikeastaan sitten vaan murustaa tuohon päälle. Ja se mikä näissä paprikoissa on, niin tännehän voi oikeasti sit laittaa mitä itse tykkää. Et jos mä teen esimerkiksi kotona näitä, niin mä saatan tehdä sellaisen version, että mä keitän riisiä ja pistän osaa riisiä, mitä sit Lauri syö. Niin just. Et saa vähän hiilareitakin sit sinne. Siis, niin kuin sanoin, niin tännehän voi oikeasti pistää ihan mitä vaan. Että
Ootko sä aina ollut näin hyvä kokki vai miten sä oot oppinut? En todellakaan ole ollut, että siis mä olen ennen suunnilleen keittänyt vedenkin pohjaan, onnistunut polttamaan, että Tiedän tunteen. se on todella raskasta. Mut sit jotenkin niin kun, tietty kun ravinto nyt on kiinnostanut ja puhdas ruoka, niin sitten sitä kautta tekemällä oppinut virheiden kautta, että ei ole 1 eikä 2 kertaa, kun on onnistunut jonkun aterian pilaamaan ja sitä kautta sitten vaan oppinut kantapään kautta. Mä yritän, että mä en nyt pilaan näitä. Nämä menee ilmeisesti uuniin nyt. Ne pistetään uuniin 200 astetta ja noin 45 minuuttia. Ei kun vaan paistamaan sitten. Okei, paprikat ei palannut pohjaan ja eikä alkanut savu nousemaan uunista. Ainakaan kovin pahasti. Ei, vähän paloa hälytin, nyt tuossa huusi, mutta haluatko punaisen vaikka vihreä? Ei kuule mitään väliä. Sä oot isomman, kun näytät siltä, että tarvit enemmän ruokaa. Kiitos. Okei, paprika siihen. Kiitos, mulla on vähän nyt pienemmät haarukat tänään. Kyllä, eli siis tämän voi syödä niin, että täältä lusikoi täytettä tuolta, tai sitten niin kuin minä ihan ronskistin, niin kuule tuosta noin. Ja se vähän leviää siinä. Kahtia. Juu. Ai että, tuoksuupa hyvälle. Joo, se on varmaan toi takomauste itse. Se on toi takomauste, se on ihan älyttömän hyvä mauste aika moneenkin. Maistuuko samalta kuin kotona tehdyt? Kyllä, toimii. Joskus saatan lorauttaa vielä vähän ketsuppia tähän, jos semmoselle päälle satun. On muuten hyvää. Mutta oikeasti Toimii. alkaa miettiä sitä kimppakämppää asumista, kun oot täällä Suomessa. Niin... Kyllä, mä en voi lopettaa syömistä, mulle tuli kauhean nälkä. Yhden palan kun otti, niin... Niin just, sitten koko paprika. Mm. Näillä siis Janni Hussi sitten elää ja näyttää tolta. Kyllä, suosittelen kokeilemaan. Mutta hei, sitä on oikeasti ihan älyttömän hyvä vinkki miettiä vaikka iltapala, taikka sitten ihan tämmönen helppo eväs, mitä voi kantaa, menee pieneen tilaan ja voi kantaa mukana. Totta, eikä mene kauaa, kun tämmöisen tekee helppo tehdä. Treffiruuaksen ehkä suosittelen, että tässä niinku itsellä ainakin olisi nämä jauhelihat pitkin poskia. No ei välttämättä ensi treffeillä, mutta ehkä tokille. Niin teillä menee jo kotona nää. Juu. Ei tarvii jännittää. Juu, ei. Se menee jo. Syödään sitten toistemme rinnuksilta, mitä on tippunut yli. Niin... Jätetään tää tarina tähän, mitä muuten siellä kotona puuhailette. Paprikafetissi. Kyllä. Mut hei, me jäädään nyt syömään, koska molemmat olemme tietysti nälkäisiä. Treeni Safka YouTube-kanava kannattaa tilata sekä sitten seurata Instagramista Treeni Safka profiilia ja hashtag Treeni Safka muistakaa käyttää kaikissa kuvissa. Niin sitten kaikki ihmiset pääsevät näkemään teidän ihania Treeni Safka kuvia myöskin. Me jäädään nyt tosissaan syömään tässä ja vatsakurnien vedetään näitä paprikoita ala Janni Hussi. Kyllä. Hei hei! Heippa! Namia! Ota siitä, ota.